Kerrostaloasunnoissa hyvin yleinen ongelma on se, että siellä eri asuntojen ja eri kerrosten välillä lämpötilat huoneistoissa vaihtelee hyvinkin voimakkaasti. Ja ongelma siinä on se, että tuonne patteriverkostoon keräytyy tämmöisiä kovuuden suoloja, rautaa, magnetiittisakkaa, jotka aiheuttaa semmoisia kasaumia sinne verkostoon sillä lailla, että tietyissä pattereissa ja huoneistoissa tuo lämpimän veden kierto pysähtyy lähes kokonaan. No se taas aiheuttaa sitten sen, että siitä valitetaan isännöitsijälle. Isännöitsijä soittaa huoltomiehelle, että käypä nostamassa säätökäyrää, että saadaan kaikkiin asuntoihin lämpöä. No tästä seuraa sitten se, että niissä asunnoissa, jossa tuo vesi siellä pattereissa kunnolla kiertää, niin niissä se lämpö nousee entisestäänkin. Ja jotta siellä olisi viihtyisä asua, niin se aiheuttaa sen, että siellä talvipakkasella auotaan ikkunoita, energiaa haaskaantuu, talon koko ilmanvaihtojärjestelmä menee sekaisin, kun siellä auotaan ikkunoita. Eli tämä ei ole energiataloudellisesti ollenkaan järkevää. No, tähän ongelmaan on olemassa ratkaisu, nimittäin tuonne patteriverkostoon laitetaan semmoinen ympäristöystävällinen, kuitenkin hyvin emäksinen pesuaineliuos, jolla puulataan tuota järjestelmää. Se poistaa sieltä niitä kasaumia. Samassa yhteydessä sinne tietysti asennetaan suodattimet ja se keräytynyt sakka huuhdellaan sieltä tuonne viemäriverkostoon. Samassa yhteydessä tietysti asennetaan myöskin tuommoinen sähköinen elektromagneettisen kentän tuonne putkistoon aiheuttava suojalaite, joka pitää sitä putkistoa sitten kunnossa. Eli se hajottaa kalkkeja ja sitä kautta pitää sen putkiston toimintakuntoisena. Ja tämä emäksinen liuos kiertää tuolla patteriverkostossa yhden lämmityskauden ajan, eli puolesta vuodesta yhteen vuoteen. Ja sen jälkeen sitä ruvetaan sitten neutraloimaan sillä lailla, että se pH-arvo pudotetaan tuonne 9,4, mikä on optimaalinen raudan korrosio asioiden takia. Eli silloin se pysyy kaikista pisimpään hyvässä kunnossa tuo patteriverkosto. Ja tämän toki voi tehdä myöskin uusiin taloihin, nimittäin asennuksen yhteydessä sinne verkostoon jää epäpuhtauksia. Silloin tuo huuhteluaika on ainoastaan 1 viikon, eli se on olennaisesti nopeampi toimenpide. Ja tietysti silloin kun lämmityslaiteremonttia tehdään talossa, esimerkiksi lämmönvaihtimia vaihdetaan sinne, niin totta kai tämmöinen puulaushuuhtelu on järkevää tehdä ennen sen uuden lämmönvaihtimen asentamista, koska sillä taataan sitten se, että se lämmönvaihdin toimii optimaalisesti koko sen elinkaarensa ajan. Ja tällä tavalla, kun tämä homma tehdään, niin sillä taataan se, että kerrostalon jokaisessa huoneistossa nämä virtaumat patteriverkostossa on tasaiset ja sitä kautta myöskin lämpötila on sama, juuri se, minkä suunnittelija on sinne ajatellut. Meillä on noin 3000 asunnon asuntokanta, jossa on noin 2003 vuodesta asti käytetty Vesiteknon puhdistusmenetelmiä, perusparannusyhteydessä laitettu suodattimet ja sitten vielä osa kannasta, ehkä noin 30% on sellaisia, joihin näitä energiainvestointeja ei ole lainkaan tehty. Näissä on selvästi havaittavissa, että pelkästään tällä pesulla säästö on noin 1–1,5% luokkaa energiakulutuksessa. Kokonaissäästöt näistä perusparannetuissa yli 5% vuosittain, mutta siellä on jo useita tekijöitä. Lisäksi huollon tarve vanhoissa kiinteistöissä, patteritermostaattien uusimiset, puhdistamiset, isännöitsijöille tulevat valitukset, reklamaatiot lämpötiloista, ne loppuu oikeastaan kokonaan, kun patteriverkosto saadaan puhtaaksi. Tämä toimenpide ei aiheuta mitään lisää toimenpiteitä tai haittaa asukkaille tai isännöitsijälle, nimittäin tämä tehdään täysin täällä teknisessä tilassa. Ja kun toimenpide on suoritettu, parasta siinä on tietysti se, että tuo asuinmukavuus palautuu koko siihen kerrostaloon. Eli saadaan tasainen lämpötila talon jokaiseen huoneistoon ja vielä pisteinä iin päälle se, että lämmityskustannukset putoavat sitä yhtiöltä ja se näkyy jokaisen osakkaan lompakossa suorana rahana.